Tämä on Tarinan kutsu, podcast kirjoista ja kirjoittamisesta. Tervetuloa ja kiva, että olet mukana. Tänään aiheena on Anni Polvan kirja Otan sinut äkäpussi, joka julkaistiin vuonna 1952. Käyn kirjan hahmoja ja tapahtumia tarkkaan läpi, eli luvassa on juonipaljastuksia. Otan sinut äkäpussi-kirjassa temperamenttinen Sirkku työskentelee patjafirman toimistossa, on kihloissa lukutoukka Ollin kanssa ja haaveilee avioliiton myötä tulevasta rahallisesti helpommasta elämästä. Eräänä aamuna Sirkku törmää työpaikallaan pitkän huiskeaan aarneen, joka tekee kerrasta lähtemättömän vaikutuksen. Tunne on molemminpuolinen, vaikka aluksi aarnen valloitusaikeet onkin vaan oman miehisen egon pönkittämistä. Luonnollisesti hieman myöhemmin aarnenkin tunteet syvenee, eikä kyse enää olekaan vaan valloitushaasteista. Tapahtumien edetessä Sirkku tahollaan alkaa kyseenalaistaa suhdettaan Olliin, mutta ei kuitenkaan suostu myöntämään itselleen, että aarnella olisi mitään vaikutusta siihen, että nykyinen kihlaus ei tunnukaan enää 100% hyvältä ratkaisulta. Tarinan aikana tämä kaksikko ottaa useamman kerran yhteen eri tilanteissa, ja välit kiristyy myös Ollin kanssa, ja soppaa hämmentää lopuksi eräs Ollin entinen nuoruuden ihastus. Otan sinut äkäpussi on ensimmäinen Anni Polvan kirja, jonka mä oon lukenut. Jostain syystä mä muistan tämän tilanteen edelleen, vaikka siitä on muutama vuosi. Mä olin jotain 12-vuotias, kun me oltiin perheen kanssa mökillä, ja tuttuun tapaan valitin, että ei ole taaskaan mitään luettavaa. Me seisottiin meidän mökin tuvassa, ja äiti ojensi mulle tämän Anni Polvan kirjan, josta puuttui kannet ja oli vielä osittain paikattu teipillä. Saatesanoina äiti siinä sitten totesi, että tässä on sulle kivan kevyt ja helppolukuinen hyvän mielen kirja. Mä otin kirjan vastaan ja painuin vintille lukemaan. Otan sinut äkäpussi teki niin lähtemättömän vaikutuksen, että mä luin sen aika nopeasti uudestaan, ja sen jälkeen aloin sit aktiivisesti etsiä kirjastojen viihdehyllystä Anni Polvaa. Ihan kiittävästi niitä löytyikin, mutta sitten kun jossain vaiheessa jonkun kirjan kansilehtisestä katsoin niitä julkaistujen kirjojen listaa, totesin, että enhän mä lukenut puoliakaan. Ja siitähän seurasi se, että sitten lähdin kiertämään kirpputoreja ja aloin haalia omaan hyllyyni Anni Polvan kirjoja. Koska osittain olin myös kyllästynyt siihen, että aina pitää mennä samojen kirjojen perässä sinne kirjastoon. Yläasteella tein lisäksi kirja-analyysin nimenomaan tästä äkäpussista, ja lukiossa tein sitten esitelmän Anni Polvasta. Näiden Polvan kirjojen haalimiseen, siis aikana kun erilaisia nettikauppoja oli vähemmän, eikä ollut Facebookin marketplaceäkään, niin aikaa meni kiitettävästi. Mä itse asiassa päivitin Facebookiin 3.5.2011, että silloin olin ostanut viimeisimmän kirjan ja että 37 kirjan keräämiseen meni siis 10 vuotta. Siihen on mahtunut muutama kierretty kirpputori. Ja mun hyllyssä ei kyllä vieläkään ole ihan kaikkia Polvan kirjoja, että ainoastaan nuo aikuisille suunnatut viihdekirjat. Toki siellä on ne muutamat oma elämän kerralliset, jotka haluaisin, mutta toistaiseksi en ole vielä niitä hankkinut. Jossain vaiheessa toi äkäpussin irtolehtipainos ei enää pysynyt edes teipeillä kiinni, joten sitten joltain kirppikseltä hankin kirjasta uuden painoksen. Mä en ole ihan varma, kuinka monta kertaa mä oon tämän kyseisen kirjan lukenut, mutta mä veikkaisin, että mennään 20 paremmalla puolella. Koska Otan sinut äkäpussi on mulle se kirja, joka avaa lukujumin, joka tuo takuuvarmasti hyvän mielen ja joka tavallaan on se ehkä kaikista tärkein kirja. Sen juoni on selkeä ja lopputuloksen toki tietää heti, ja juuri nämä ominaisuudet tekee siitä sen niin sanotusti lohtukirjan. Noin yleisellä tasolla pidän tällaisesta vihollisista rakastavaisiksi lähtöasetelmasta,
Ja mun mielestä Anni Polva toteuttaa jokaisessa kirjassaan, missä tämä asetelma on, eli melkein siis jokaisessa aikuisten viihdekirjassa, niin hän toteuttaa sen oivallisesti. Kirjat ei varsinaisesti ota kantaa mihinkään isompaan, eikä niiltä sitä oikeastaan odotakaan. Mutta toisaalta sitten samaan aikaan, esimerkiksi just tässä Äkäpussissa, niin tämä Sirkku päähenkilö on voimakastahtoinen ja osaava nainen, ja hän ei koskaan ole miesten perässä juossu, ja on valmis jäämään jopa vanhaksi piiaksi, jos ei saa aarnea. Vaikka siinä alkupuolella vähän esitetäänkin, että Sirkku on rahan perään, toki sille annetaan järkevät perusteet, ja siihen aikaan 50-luvulla, kun tämä on kirjoitettu, niin on ollut ihan normaaliakin tämmöinen ajattelu. Niin ja sen lisäksi, että Sirkku sitten on sen rahan perää, eikä oikeastaan välitä rakkaudesta, niin samaan aikaan hän kuitenkin arvostaa sitä omaa onneaan enemmän kuin sitten huonoa parisuhdetta. Ja nimenomaan tämä aarnen kohtaaminen herättää Sirkun myös ajattelemaan, että vaikka sitten Olli on turvallinen ja yhteiskunnallisen aseman puolesta oivallinen valinta, niin itse asiassa Sirkku ei olekaan onnellinen nykyisessä tilanteessa. Ei, vaikka rahapussin naiminen helpottaisikin elämää. Kun tohon aikaan naisen arvo ja asema on ollut kytköksissä siihen, että kenen kanssa on mennyt naimisiin, ja että ylipäänsä on mennyt naimisiin, niin mun mielestä on hienoa, että Polva on luonut kirjoihin tällaisia kipakoita naisia, jotka uskaltaa sanoa miehille vastaan ja on reilusti omia persooniaan. Äkäpussissa tämä Olli, lukutoukka, toisaalta arvostaa niitä naisia, jotka on vaan hiljaa ja kuuntelee hänen kirjaluentojaan, mutta sitten kun Sirkku muuttuu liian lammasmaiseksi, niin silloin Ollikin huomaa, että kyllähän hänkin itse asiassa persoonallisen naisen haluaa. Ja vaikka Olli on tarinassa se, kenen puolella lukijan ei kuulu olla, niin hahmo ei silti ole niin sanottu pahis, vaan oikeastaan luonteeltaan epäsopiva Sirkun elämään. Nuorempana mä inhosin Ollin yksioikoisuutta yli kaiken, mutta nyt sitten vähän vanhempana niin ymmärrän kyllä tätä tutkijaluonnetyyppiä paremmin, ja myös sitä, että tämän tyyppisillä hahmoilla se sosiaalinen kanssakäyminen ei välttämättä aina tule luontevasti. Mutta annas kun päästään puhumaan kirjoista ja tieteen artikkeleista, niin silloinhan se juttu ei muuten lopu ikinä. Eli siinä mielessä erittäin onnistunut ja aito hahmo Ollikin, vaikka tässä kirjassa varsin väritön onkin. Aarne puolestaan on se komea, rikas ja huumorintajuinen hurmuri, johon kaikki tytöt ihastuu. Niin käy Sirkun toimistollakin. Kun hahmoille ei sen kummemmin kerrota taustaa, on vaikea arvioida, miten älykäs Aarne on. Mutta veikkaisin, että tässä kohtaa yleissivistys on ehkä Ollilla vähän parempi, vaikka toisaalta sitten Aarnella on kyllä stipendimatka Amerikkaan takataskussaan. Et ehkä molemmat miehet on tietyllä tavalla yhtä älykkäitä, mutta sitten eri osa-alueilla. Aarne tuntuu mun mielestä myös sellaiselta, jolla on laajempi maailmankuva ja on myös ihan selkeästi ulospäin suuntautuneempi kuin sitten Olli. Kun Sirkku on niin ikään vauhdikas ja katselee maailmaa avoimen uteliaasti, niin mun mielestä uskottavaa on se, että Sirkku ja Aarne ihastuu toisiinsa. Vaikka toisaalta vastakohdat voi täydentää toisiaan, niin kyllä tässä kirjassa jo alusta asti on selvää, että Olli ja Sirkku on aivan liian erilaisia ja odottaa toisaalta elämältä täysin erilaisia kokemuksia. Otan sinut Äkäpussi on uskottava tarina niin hahmojensa kuin tapahtumiensa puolesta. Se on niin sanottua arkiromantiikkaa, mutta ei missään nimessä tylsä. Vaikka mä en oikeastaan nykykirjojen kohdalla jaksakaan juurikaan tavallisia arkikuvauksia, niin jostain syystä Anni Polvat on ihan eri asiansa. Että tavallaan, että on kaikki muut kirjat ja sitten on Anni Polva. Ja nimenomaan Polvan kirjojen hauska kieli, värikkäät dialogit ja hahmojen väliset kemiat tekee tarinoista poikkeuksellisia. Ne on ihanan viattomia ja yksinkertaisia, ja ne on rehellisesti hyvän mielen viihdekirjoja.
Mä oon joitakin tuoreempia kotimaisia maalaisromanttisia kirjoja lukenut jonkin verran, mutta jossain tapauksissa oon sitten huomannut, että eihän tälle päähenkilölle oikeastaan tapahdu mitään. Kun taas Polvan kirjoissa kaatuu mustikkasoppaa ainoalle hameelle, korko katkee vesisateessa ja nilkka nyrjähtää, suksi katkeaa, venestä irtoaa airot ja niin edelleen. Nämä on sellaisia pieniä arkipäiväisiä sattumuksia, joita voisi käydä kenelle tahansa, ja niistä tulee sitä samaistumispintaa, ja sitten samaan aikaan ne tuo kirjojen tyyliin sopivasti pieniä mutkia arkeen, ja sitten hankaloittaa tämän päähenkilön etenemistä ja kulloistakin hetkeä. Ja toisaalta juuri tästähän kirjoittamisessa on kyse, että päähenkilöllä pitää olla sopivasti ongelmia ja haasteita, mutta tietenkin genreen sopivalla tavalla. Ongelmien ei tarvitse olla niin, että ne on vaikea masennus, murha, kadonnut lapsi tai uhkaava sota, vaan se voi just olla esimerkiksi ovistopperiin juuttunut hameenhelma sellaisella hetkellä, kun pitäisi päästä ihastusta juoksemaan karkuun. Ymmärrän toki, että Anni Polvan kirjat ei sovi kaikille, koska onhan osa niistä jo yli 70 vuotta vanhoja. Ei kyllä, näin sivulauseena ei kyllä itsestä tunnu, että osa olisi tosiaan 70 vuotta vanhoja, hui olkoon. Mutta sitten, että jos osaa lukea ne aikansa tuotteina ja tykkää tämän tyylisestä hyvin kevyestä kirjallisuudesta, niin silloin nämä toimii paremmin kuin hyvin yhä edelleen. Tietenkin mä nyt itse oon täysin jäävi Polvan kirjojen suhteen, koska ne on ollut osa teiniaikoja ja niillä on myös nostalgista arvoa. Mä en osais, no enkä mä kyllä oikeastaan haluakaan, lukea Polvaa kriittisesti ja pikkuseikkoihin takertuen. Et samaan tyyliin kuin sitten ehkä lukee jotain muita kirjoja. Edellä mainittujen syiden lisäksi Polva on myös yksi suurin syy sille, miksi itse kirjoitan. Polvan kirjat näytti kielellisellä ilmaisullaan sellaisen maailman, joka sai mut innostumaan aiempaa enemmän lukemisesta ja myös panostamaan enemmän siihen omaan kirjoittamiseen. On vaikea kuvitella, millainen omasta kirjoitusharrastuksesta olisi muodostunut ilman Polvaa. Silloin kun tein lukiossa hänestä esitelmän, niin yhtenä tehtävänä oli kirjoittaa kirjailijalle kirje. Ja siis varsinkin nyt, ja jo tuossa muutama vuosi taannoin kun asiaa mietin, niin harmittaa suunnattomasti, että sitä kirjettä en koskaan lähettänyt. Mun äikänope silloin vielä sanoi, että lähetä ihmeessä tää, että kirjailija arvostaisi sitä varmasti, mutta siitä jäin liian kauaksi aikaa miettimään, että no kehtaanko mä lähettää sitä. Ja sitten hän tuli uutinen, että Polva on kuollut. Mähän en silleen ole fanikirjeitä oikeastaan ikinä lähettänyt, mutta toi olisi ollut sellainen, minkä olisin halunnut ja mikä olisi pitänyt. Joten tavallaan oppina tuosta tilanteesta tuli myös se, että jos jonkun ihmisen taide tai joku muu työ jollain tapaa koskettaa, niin kiitän mieluummin heti, jos se on mahdollista. Tavallaan tältä pohjalta niin joitakin vuosia sitten päätin, että jonain päivänä kirjoitan oman maalaisromanttisen tarinani kunnianosoituksena Anni Polvalle. Voi olla, että siitä ei tule täyspitkää ja ehkä julkaisen sen sitten vaan omilla kotisivuilla ja podcastina, mutta oli sitten muoto mikä tahansa, niin musta tuntuu, että mun on se tehtävä. Vähän niin kuin hyvityksenä siitä, että sitä kirjettä en koskaan lähettänyt. 3 erilaista tarinaideaa mulla itse asiassa on jo, mutta vielä en ole päättänyt, mikä niistä toimii vai pitäisikö sitten vielä kehitellä joku 4. Mutta katsotaan. Mutta sen lupaan, että jollain tavalla niin tulen kirjoittamaan Anni Polvalle jonkunnäköisen kunnianosoituksen. No joo, lähtipäs taas vähän rönsyilemään tää asia. Mutta joo, kuten sanottua, niin Äkäpussi on kivaa viihdettä, oikein semmonen hyvän tuulen kirja ja suosittelen, jos tämän tyyliset tarinat uppoaa ja ei haittaa se, että kirja on tosiaan 50-luvulla kirjoitettu. Kiva, että olit kuuntelevassa mukana. Toivottelen sulle aurinkoista viikkoa ja kuullaan taas seuraavassa jaksossa.
Moi moi!